drängelst du mich denn hier rein? Ja, das merke ich. Jetzt hat er ihn mit der Fahne gehauen gerade. Schön. Jetzt können wir auch Schluss machen, es gibt ja mehr noch. So, jetzt muss ich jetzt mal ja sitten ne joutui tekemään silloin seuraavana päivänä ylimääräisen kokouksen siitä, että nyt katsotaan, että mitä päätettiin. Että se oli tosi hyvä. Piti vielä uudelleen käydä läpi, koska oli epäselvyyttä. Meine Damen und Herren, liebe Kollegen, herzlich willkommen in Schloss Bellevue und guten Tag. Der Bundespräsident hat heute Morgen den Präsidenten der Republik Finnland hier am Schloss Bellevue mit militärischen Ehren begrüßt. Soeben hat ein gut einstündiges Gespräch im Kreis der Delegation stattgefunden und heute Abend wird er... Kiitoksen siitä, että olemme näin nopeasti onnistuneet järjestämään. Kuten presidentti totesi, olemme varsin uusia kumpikin virassamme tällaisen vierailun. Ja samalla haluan ilmaista, että olen kovasti tyytyväinen tämän vierailun alkuun. Meillä on ollut erittäin hyvä keskustelu. Erityisen ilahtunut olen siitä, että keskustelimme muustakin kuin pelkästään rakenteista tai euroista, eli tietyllä tavalla perusasenteista, joista varmasti tässä Euroopan kriisissäkin on paljonkin kysymys. And he washes the hands and comes then up and down, and then we can start as you proposed, that the camera guys ask the first questions and then the others continue till one. Yeah. This is good. Then everybody can get their stuff.